Sariopo tässä terve. Ensimmäinen jakso on päättynyt, kokeet on pidetty ja arvosanat ovat tulleet Wilmaan. Tällä videolla ohjeistan, miten käyt katsomassa arvosanat ja miten viet sinne e-portfolioon, e-hopsin puolelle toimenpiteet, joita arvosanat saattavat edellyttää. Kun olet saanut e-portfolion auki, kirjaudut sinne omilla Fronter-tunnuksillasi tai niillä tunnuksilla, joilla pääset koulun koneilla verkkoon. Kun pääset e-portfolioon, avaa ylävalikosta e-hops ja sieltä omat e-hopsit. Ja siellä näkyy henkilökohtainen opiskelusuunnitelma, jonka klikkaat auki. Ja nyt avautuu sinun henkilökohtainen opiskelusuunnitelma. Ja siellä on 3. tehtävänä, olet vastannut niihin 2 ensimmäiseen opotunnilla ja sitten on 3. tehtävä, ensimmäisen jakson arvioinnin valmistumisen jälkeen vastattavat kysymykset. Siellä on 4 kysymystä ja vastaan niihin kaikkiin. Erityisesti käydään katsomassa, että miten pystyt vastaamaan, jos olet saanut jaksoarvioinnissa jostakin oppiaineesta arvosanaksi 4 tai merkinnän O tai K. Pääset vastaamaan kysymykseen klikkaamalla auki kysymyskohde ja siellä avautuu vastaustila. Ja nyt, että sä pystyt vastaamaan näihin kysymyksiin, niin pitää käydä Wilmasta opintosuoritusten puolelta katsomassa, että mitä arvosanoja on ja mitä täydennettävää sieltä mahdollisesti löytyy. Nyt olet kirjautunut Wilmaan ja olet avannut yläpalkista opinnot välilehden. Ja kun olet sen avannut, näet kurssit, mitkä sulla on jaksossa ollut opiskeltavana ja arvosanat, arvioinnit, mitä olet saanut. Tässä näkyy, että opiskelijalla on ollut äidinkieli, hän on saanut siitä 9, englannista on tullut K-merkintä, venäjästä 9, biologiasta 4 ja historiasta 8. Ja terveystiedosta näyttäisi olevan O-merkintä ja kuvataiteesta 9. Kokonaiskurssikertymä näkyy sitten täällä oikealla ja hän on saanut suoritettua 5 kurssia, vaikka jaksoon oli valittuna 7 kurssia ja se johtuu siitä, että siellä on K- ja O-merkintä, että hänellä näkyy vain 5 kurssia. Ja nyt täytyy sitten siirtyä tarkastelemaan suoritukset välilehdeltä, että miksi on tullut O:ta ja mitä voi tehdä. Ja tässä näkyy nämä samat kurssit ja arvosanat. Ja nyt englannista on tullut K. Se tarkoittaa, että opiskelijalla on jakson aikana kurssi keskeytynyt liiallisten poissaolojen vuoksi, tai sitten hän ei ole tullut kokeeseen ilmoittamatta opettajalle syytä. Ja K tarkoittaa sitä, että kurssi on suoritettava uudestaan. Sitä ei voi tehdä itsenäisesti. Sitten seuraava hälyttävä arvosana on 4 biologiassa. Tämä on sikäli kuitenkin hyvä, että opiskelijalla on oikeus osallistua uusintakokeeseen ja yrittää sitä kautta korottaa arvosanaa hyväksytyksi. Sitten terveystiedossa näyttäisi olevan O-merkintä ja nyt meidän täytyy käydä katsomassa terveystiedon alta, että mitä puuttuu. Ja nyt täytyy vielä klikata 1 kerran plussaa ja siellä sanotaan, että kokeesta on tullut 7,5, essee palauttamatta ja opiskelijalla on mahdollisuus seuraavan 2 jakson aikana palauttaa essee, jonka jälkeen O-merkintä muuttuu suoritukseksi ja hän saa arvosanan tästä kurssista. Nyt siirrytään sitten sinne oman henkilökohtaisen opiskelusuunnitelman puolelle vastaamaan kysymyksiin. Ja tässä nyt sitten on vastattu ensimmäisen jakson arvioinnin valmistumisen jälkeen näihin kysymyksiin ja opiskelija on laittanut näkyviin, että hän on suorittanut, hänellä on ollut 7 kurssia, mutta saanut suoritettua vain 5. Ja sitten tässä alla hän on kertonut, että enkusta hän sai K-merkinnän ja onkin aloittanut jo kurssin uudelleen suorittamisen Kallion lukiossa. Ja terveystiedon kurssin O-merkinnän hän on sopinut jo opettajan kanssa, että
palauttaa esseen lokakuun loppuun mennessä ja saa sitten kurssin siitä. Bilsa 1 osaltakin opiskelija on jo ilmoittautunut paperisella lomakkeella kansiaan ja menee uusintakokeeseen keskiviikkona. Ja sitten pitää vielä muistaa painaa tallenna painiketta, että vastaukset tallentuu sinne e-hopsiin.